hampurilaista et sitten syö täällä. Se on muuten pitkin autoa. Okei, herra rouva. Mä tämän tohon ja mene itse takapenkille. Joo. Kente. Yes. Sori, jääkö se mun hampurilainen tähän johonkin? Ei ole näkynyt semmoista. Okei, sori. Viisaan pelossa. Mitä helvettiä se sulle kuuluu? No mä vaan ajattelin, kun bussit ei kulje. Ne on tämän päivän lakossa. Ai jaa, en mä tiennytkään. Minkä sä oot menossa? No mitä helvettiä se sulle kuuluu? Ai, kiitoksia oikein paljon. Kuule, asiakkaat on lähettänyt susta tosi hyvää palautetta. Ei tästä mekosta vai? Joo, siitäkin, mutta ennen kaikkea sun mielestä ja niin pois käsin. Tosi moni haluaisi olla juuri sun kyydissä paljon enemmänkin. No, ammattilaisillehan tää on ihan perushomma. Oletko koskaan miettinyt, että meneekö toi sun lahjakkuutes hukkaan tuollaisena niinku rivikuskina? Totta kai sitä on tullut mietittyä useinkin. Joo. Et ole harkinnut, että josko jonain päivänä ryhtyisit ihan isännäksi. Jos voisit näyttää kykys niinku johtajana. Oletko valmis pienelle